ja heti sivulle. Niin että se ei jää siinä miettimään ja vähän paikoilleen, vaan silloin heti linja sivulle. Vähän olkapäät ja taakse, rento käsi. Iho ja jalkaisena, vastakkäin ja vastuunvalille. Ja oma paino ihan vähän vasemmalla niin, että se yhtään kuvittele. Puolipidätte asenta ihan vähän vasemmalle. Ja siitä siirtyminen. Oikein. Ja siitä se kyllä vaihtaa sun avusta, kun se vaihtaa takaosan laskelen myöhässä. Okei, törmää. Aktiivisesti. Puolipidätte. Ja kam. No, vähän. Mietittiin, missä kohdista haluaa tehdä sen puolipidätte, sitten siinan pohkeen ja sitten käydään sen pohkeen valtaa. Säilytä, säilytä. Ja kam. No, vielä. Puolipidätte ja vähän jalkaa eteen ja sanotaan ne etujoille. Hei, tsak, vaan nousee ylös ja maataan. Ja. Okei. Hyvä. Sitten voit Tiia nostaa laukan. Ja sitten tulla peilipäädystä näin. Puolipidätte. Mut jalka sanoo, että laukkaa silti. Oikein. Hyvin. Siellä takana. Kam. Laukkaa. Ja sit vaihdat. Kam. Joo, enemmän laukkaa. Hyvin. Hyvä. Onko se ihana se Rambo? Ja kam. Oikein, se oli puhdas Pinja. Oikein, kiitä podia alas.